Moi, mä oon Tarja Turunen ja sä kattelet Kaos TV:tä. No niin, morjesta vaan kaikille Kaos TV:n katsojille. Me ollaan täällä tänään omassa kotikaupungissani Vaasassa ja Vaasan jäähallissa vielä. Meillä on täällä Tarja Turunen vieraana itse asiassa ensimmäistä kertaa koko Kaos TV-historiasta. Morjesta Tarja ja tervetuloa Kaos TV ja tervetuloa myöskin Vaasaan. No voi, kiitos. Ihana olla täällä ja kiva nähdä sua ja vitsi, täällä ei ole pakkastakaan paljon vielä, niin mahtavaa ja tänään tulee hieno keikka. No tosiaan nyt tällä hetkellä olet mukana tässä Raskasta joulua -produktiossa, niin näin aluksi voisitko hieman kertoa, että kuinka päädyit mukaan tänä vuonna? No kutsu kävi ja siis mä olin tosi onnellinen siitä, koska tämä produktio on kuitenkin, tällä on jo vuotensa, he ovat jo monta vuotta kertaneet ja kasvaneet kaikkineen. Mulla oli tosi ihana, kun sain kutsun. Ihan, siis manageri otti mun managerin yhteyttä ja näin pois. Mä olin heti, että totta kai, jos saadaan vaan aikataulut yhteen, niin ilman muuta haluan olla mukana. Ja 4 konserttia tänä vuonna pystyin tekemään, koska oli sitten omia suoraan soundcheckiin ja lensi tsekeistä ja olihan se ensimmäinen ihan siis kyllä jännitti ihan törkeästi, mutta jos ei olisi jännittänyt, niin jotain väärinhän siinä olisi mennyt. Mutta siis on ollut tosi nastaa, tosi kivaa, ihana yhteishenki näillä sälleillä täällä ja tytöillä. Elisen kanssa on ollut kiva kanssa laulaa yhdessä ja Markon kanssa. No kun nyt tuossa tuon Markon mainitsit, niin tosiaan koska viimeksi 2005 tai jotakin, koska te olette viimeksi soittanut, niin minkälaisella fiiliksillä tämä jälleen tapaaminen, ainakin mitä Markon kanssa juttelin kirjaan liittyen, niin se vaan silloin totesi, että niin kuin innolla odottaa sun tapaamista taas, että kuitenkin pitkä tauko on välissä ollut. Niin. Kyllä, hän tuli ihan rehdisti, koputti oveen ja halattiin pitkään ja siitä lähdettiin. Että kyllä niin kuin on. Voi, että tämä konsertti loppuu meidän yhteiseen duettoon Ave Mariaan ja kyllä siinä on niin paljon tunnetta mukana, että sen kyllä, ja mikä reaktio on ollut yleisössä kaupungista, on ollut aika hienoa. Eli olet tavallaan tyytyväinen siinäkin mielessä, että sait Markon tavata myöskin tässä yhteydessä silloin, että on ehkä aikaa vaihtaa vähän kuulumisia kuitenkin enemmän kuin ehkä normaalisti. Että. Ilman muuta ja ei ole mitään tekemistä Nightwishin kanssa oikeasti, että tässä tehdään kaunista musiikkia yhdessä ja ollaan entisiä bandikavereita, mutta se, että niin, ollaan kuitenkin ihmisinä keskenään normista asioista. Että. Ja elämästä ja mitä kuuluu ja miten menee ja että on kiva nähdä siis niin. Että on ollut tosi kivaa. No tuo joulu on sulle ilmeisesti aika tärkeä aihe muutenkin. Sä oot soittanut kirkkokonsertteja ja kaikkea muuta tällaista, niin kuinka tärkeä se joulu on? Koska sulta tuli myöskin justiin nyt marraskuussa joulualbumikin. Joo, kiitos. Niin tuli ja toinen joulualbumi itse asiassa. Että ensimmäinen on enemmänkin tänne, se julkaistiin vain pelkästään Suomessa se Henkeysikuisuudesta albumi, joka nyt, täyttikö se nyt jo 10 vuotta. Ja nyt sitten toinen, tämä on vähän enemmän kansainvälinen Dark Christmas, erilainen joulualbumi. From Spirits and Ghosts. No siis joulu on tärkeää aikaa, mutta tämä toinen albumi nyt, tai se idea tähän toisen albumiin löytyi siitä, että miten kun joulu tulee meille kaikille joka tapauksessa, halusitko sitä tai et. Että on paljon yksinäisiä ihmisiä joulun aikaan ja ihmisiä, jotka oikeasti kärsii masennuksesta ja yksinäisyydestä ennen kaikkea, että eihän kenenkään olisi määrä olla yksin. Me ollaan kaikki, olisi ihana, kun olisi aina joku ystävä tai joku, jonka kanssa jakaa yhteistä aikaa, niin joulu on se on rankkaa aikaa monille ihmisille. Me ollaan kaikki menetetty tärkeitä ihmisiä, rakkaita ihmisiä läheltämme. Niin se albumi, jonka mä tein, niin se oli juuri tästä. Mä kirjoitin myös biisin, jonka nimi on Together, eli We Are Meant to Be Together. Ja tää kertoo just siitä, ja sen takia ehkä se synkempi teemakin tällä albumilla, mutta ei se tarkoita sitä, että se olisi synkistely se albumi itsessään. Se on tosi kaunista musiikkia, mutta se teemat ylipäätänsä niin liikkuu siellä vähän synkemmän puolella. Niin, koska joulu, niin kuin meillä Suomessa täällä, me ollaan totuttu siihen, että meillä joulu on rauhallista aikaa ja toivottavasti lumi peittää maan ja se niin kuin perheen juhlaa. Ja niinhän se on sitä muuallakin, perheen juhlaa, mutta että meillä se on se hiljaisuus ja rauha ja tämmöinen meitä
niin kuin ympäröi. Muualla se on enemmän semmoista melskettä ja jingle bells ja niin. jotain amerikkalaista. Täällä niin, ehkä jää se puoli niin, vähän vähemmälle aina. Niin justiinsa, niin ehkä se korostuu siinä mun albumilla se suomalaisuus siinä mielessä, että joulu on myös hyvin erilaista maasta maahan. Että Kuinka vaikea noita joulukappaleita on itse asiassa tehdä uusiksi, koska kuitenkin ihmisillä on jonkunnäköinen kuva aina, että miltä se pitäisi kuulostaa, ja ne kappaleet on kuitenkin tavallaan itsessään aika klassisia. Mä voisin kuvitella, että se on hyvin haasteellista saada ne kuulostamaan itsensä näköiseltä ja kuitenkin kunnioittaa jokseenkin sitä alkuperäistä ainakin jossain muodossa. Kyllä, mun niin kun, idea tuotannollisesti tälle albumille oli se ihan selvä idea siihen, että mä haluan symfisorkesterikuoro, mun ääni, vähän ehkä sinne jotain soundscape, sanon nyt niin kuin kiippariosastoa, pikkusen sellaista äänimaisemaa, mutta että se hyvin elokuvamaailmallinen soundi pitää olla siinä albumilla, ja niin sitä se on, koska mä tein yhteistyötä Jim Doolin-nimisen ihmisen kanssa, joka on pelkästään elokuvasäveltäjä Los Angelesissa, ja hänen kanssaan on tehnyt työtä jo yli 10 vuotta. Rock-albumeille hän on aina vastannut kaikista synfis, orkka-arroista ja muista. Niin hän on supertalentti, ja olihan siis, se on ihan superhaastavaa ottaa joku Deck the Halls esimerkiksi, la biisi, joka on niin kuin täysin duurissa ja lasten niin kuin ääniin sointuvaa sellainen, niin tehdä siitä semmoinen spooky, todella Danny Elfman ja tyyppinen. Mutta aivot narikkaan, ja siis vaikka on tuhansia artisteja, jotka on coverannut näitä biisejä, niin kyllä mä silti uskon, kun mä nyt kuuntelin sitä omaa albumia, että vau, että niin kun oikeasti mä pääsin irti siitä, mitä niistä kaavoista, mitä niihin biiseihin on tavallaan sisällytetty. Niin, että totta kai se melodia on sama. Toki tässä Deck the Hallsissa on kyllä mollissa, mutta, mutta se, että tokihan se on sama, mutta mun ääni on jo ehkä siinä mielessä melankolinen ja niin kuin vähän tummempi ja näin. Niin se jo pistää sen ihan toiseen laariin pelkästään. Niin ei se vaikeaa ollut, vaikka mä nyt sen nauhoitinkin Karibialla keskellä merinäköalaa ja oikein synkissä maisemissa, tai sitten ei. Ei todellakaan synkissä maisemissa, mutta ei siinä, se musiikki, luurit korvalle kun pistin, niin siinä oli heti semmoinen oma fiilis, että se vei se orkka mukanaan ja musiikki vei. Kyllä. Tosiaan tostahan tuli tuosta Feliz Navidadista se kappale, minkä teit hyvän tekeväisyyttä varten, ja siinä on melko iso joukko kaiken näköisiä vierailijoita, niin oliko se haasteellista saada näitä vierailijoita mukaan, vai tuliko ne niin kuin saman tien totta kai jollain mukana, kun pyydät? Tiedätkö, ei ollut yhtään haasteellista. Et halusin heidät, jotka siellä oikeasti on ja laulaa, mun ystäviä monen vuoden takaa. Ja niin kuin tänä iltanakin Jolene Turner esimerkiksi, joka esiintyy tässä Raskasta joulua -kiertueella, niin me ollaan tunnettu toisemme monta vuotta. Elikkä muusikot tuntee muusikot, näin se vaan menee, että piiri pieni pyörii, vaikka nyt puhuttaisikin, että on niin kuin suomalaisia artisteja sillä siinä biisissä sekä myös kansainvälisiä, niin piiri pieni pyörii. Mutta yleensä se on kaikista haastavinta se, että sä saat ne aikataulut kuitenkin yksinsa, se on se kaikista vaikein osa siinä varmasti. Se oli se kaikista vaikein osa, kyllä, että odoteltiin faileja ja että kaikilta tuli kyllä vastaus, että toki, että mutta kun mä oon kiertueella ja mä pystyn ehkä just päivässä tekemään, mulla on puoli päivää 6 tuntia aikaa ja menen lähimpään studioon ja tehdään ja näin. Että se oli haastavaa, mutta kaikki teki niin kuin oikeasti parhaansa. Että aikaongelmat oli sitä vaan, että kaikki oikeasti teki parhaansa siinä, että saivat nauhoitettuun, kun se on muutama laini siellä täällä, mutta ihan mahtavat lähtivät tekemään hyvän tekeväisyyttä Barbuda-nimiselle saarelle Karibialle. Koska siellä hurrikaani Irma, mä oon asunut Karibialla muutaman vuoden ajan. Okay. Ja meillä kävi 3 5. kategorian hurrikaania. Meni niin kuin vierestä sekä päältä. Se on jotain ihan järkyttävää se tuho, mitkä tollaiset myrskyt saa. Eipä niitä suomalainen oikein ymmärrä, että mitä se on se muuta kuin voit katsoa videolta, mutta se ei ehkä ole ihan sama kuin olla paikan päällä katsomassa, mitä tapahtuu. Siis siellä meillä on me asutaan semmoisella saarella kuin Antigua ja siinä on sisarsaari Barbuda vieressä. Ja siellä sisarsaarella on asunut jotain 1500 ihmistä. Se on tosi pikkuinen, semmoinen flat, ihan tasainen saari. Irma pyyhkäsi yli, ei sillä asu enää ketään, ei mitään. Siis ihan täysin katastrofaalinen tilanne.
niin sitä itkun määrää ja surua ja murhetta ja niin sitten mä mietin tämän joulualbumin myötä, että voi hitsi, että minkälainen joulu niille ihmisille tulee tänä vuonna. Ei varmaan aivan nappijoulu, voisi ainakin kuvitella näin. Niin sitten mä päätin, tehdään tämä biisi ja kaikki mitä siitä saa. Et mä oon kehottanut ihmisiä oikeasti ostamaan, downloadaamaan, ostamaan sen biisin, koska se menee kaikki. Mitään ei ole mitään hajua, että paljonko sieltä on niinku tullut? En tiedä vielä yhtään, sitä en osaa sanoa niinku oikeasti yhtään, mutta toivottavasti se on niinku edes sen, että mä pystyn auttamaan jotain ihmistä, niin se on jo suuri asia. Kaikki voi tehdä jotain hyvää. Kyllä. No tosiaan nyt tuli tämä joulualbumi, mutta minkä näköisillä tulevaisuuden suunnitelmilla kohti ensi vuotta, mitä sulla on ohjelmistossa? No, paljon ja kaikkea. Että mä aloitan itse asiassa säveltämään nyt uutta rock-albumia vuoden alusta. Silloin mulla on ensimmäinen breikki pitkästä aikaa, että kroppa tuntuu siltä, että se oikeasti janoo sitä breikkiä nyt. Että mä oon koko vuoden 2007 kiertänyt kiertueella, rock-kiertueella, myös sitten tehnyt paljon myös klassista, että puolin ja toisin, mutta että koko ajan ollaan menty, niin nyt tuntuu siltä, että olisi ihana päästä kirjoittamaan. Ja sitä teen vuoden alussa. Rock-keikat alkaa Kiinoja myöten Eurooppaa ja Venäjää, ja sitten siellä tulee vielä Etelä-Amerikkaakin, niin vielä keväästä kesäfestareille Suomeenkin pääsen. Jee! Kesäfestareille. Okay. Että täälläkin minua tullaan näkemään ensi vuonna, että silleen ihan tosi ihana, mutta siitä tulee vähän rauhallisempi vuosi. Multa tulee uusi DVD, live-DVD, se kuvattiin Milanossa, Italiassa, niin se julkaistaan ensi vuonna ja vähän kaikkea. Eli rockialbumin tekemistä ja keikkoja. Sä mainitsit tosiaan tuon Suomen keikan, niin sä oot Suomessa aika vähän soittanut festareilla. Onko siihen joku syy? Ehkä me bannattiin tässä maassa, mä oon ihan sitä mieltä. Ei, mutta siis niinku, että ei ole mikään aikataulujuttu, vaan ei ole aikataulujuttu. Ei ole annettu jalansijaa. Okay. Se on ihan fakta. Simple as that. Niin, joo, okei. Että keikkoja on, luojan kiitos, enemmänkin ulkomailla. Että mulla on ura ja elämä artistina viimeisen 10 vuoden ajan ollut, mutta Suomessa sitä hyvin vähän oikeastaan tiedostetaankaan, että mikä mun oikea elämäntilanne on. Mutta ei se mitään. Aikansa kutakin. Niin, ja kyllähän tässä on taas kuitenkin kun olit tuomarina siinä Voice of Finlandissa, niin sillä sai varmaan jonkun verran näkyvyyttä ja sitten taas sai niinku itsensä uudestaan esille. Ja kyllähän kaikki tämmöiset kuitenkin auttaa aina. Mutta niinhän ne sanoo, että ei profetta omalla maallaan, niinhän ne sanoo. Eikö semmoinen sanonta ole? Niin, ja ylinkö ne yleensä väitä, että Suomikin on semmoinen maa niin kuin rockibändinä, että sun pitää ensin saada se nimi Euroopassa ennen kuin suomalaiset herää, että hetkon, että meillä on tämmöinen bändi täällä, joka on niin kuin varsin toimiva. Että kun ulkomailla on klubit täysillänsä, niin sitten suomalaisetkin vaivautuu sinne klubille. Että ilmeisesti me vähän hitaasti niin kuin ylipäätänsä lämmetään näihin uusiin nimiin. Tämmöinen fiilis mulla ainakin on. Siinä voit olla ihan oikeassa, kyllä. Että sitten muut uutiset ehkä pääsee uutisiin, mutta ei niin, että oi, Tarja sai kultalevyn Saksasta, tai Venäjältä, ei siitä tiedetä mitään. Niin, se mutta että se vaan menee siihen, että muut asiat kiinnostaa enemmän. Hei, se otti tatskan. Kato, nyt silloin uusi tatska. Niin, no se on taas tämä nykypäivän valitettava mediailmiö, että kun kaikki nämä niin kuin turhanpäiväisyydet kiinnostaa. Siis, nyt ei mennä siihen, että mä valittaisin tästä asiasta missään nimessä, että ei hyvänen aika. Että musta on aivan ihana, siis ihan mielettömän ihana päästä Suomeen esiintymään ja silloin kun on, niin sitä mennään niin kuin täysillä. Täällä on parhaat fanit ja ihmiset kannustaa ja mä saan tosi paljon viestejä ja oikeasti, että se ei ole kuollut mihinkään. Niin. Että ihmiset on täällä ja faneja on paljon ja se on ihanaa. No kiitoksia sulle todella paljon ajasta ja onnea tosiaan tähän illan viimeiseen raskasta joulua vetoon. Haluatko lopuksi sanoa vielä jotain viimeisiä sanoja faneille, jotka tämän katsoo jälkikäteen? No, sana vapaa, voit ottaa mikrofonin. Niin, ja ilman muuta, siis oikeasti mä haluan teille toivottaa, en tiedä milloin tämä tulee ulos. Se tulee mahdollisimman pikaisen, ennen joulua. No jes, eli haluan toivottaa teille kaikille oikein rauhallista joulua ja parempaa uutta vuotta ja ensi vuonna nähdään keikoilla ja sitten rokataan. Pitäkää huolta. Rakkautta. Kiitoksia.